Nämä jengin jäsenet sitten tekee rikoksia sekä yhdessä että yksin, hyvin monenlaisia rikoksia, omaisuusrikoksia, väkivaltaa, huumetta. Ja sitten osalla on tosi aktiivista huumekauppaa, mistä sitten tulee suorat yhteydet järjestäytyneeseen rikollisuuteen. Ja sitten siellä on havaittavissa vähän viranomaisvastaisuutta myös. Tuossa on oikeastaan sellaisia elementtejä, minkä ympärille se katujengin käsite ehkä rakentuu. No, kuinka huolissaan poliisi on nyt tästä tilanteesta, että tällainen katujengi-ilmiö on nyt yhtäkkiä päässyt kasvamaan aika isoksikin Suomessa? Kyllähän toi oli huolestuttava havaita se, miten nopeasti toi niin kuin lähti vähän lapasesta toi väkivallan kierre, että siellä ruvettiin ampumaan. Oltiin valmiit tämmöisen jonkun aika vähäpätöisen kiutun takia niin ampumaan toisia. Kerta he käyttävät siis ihan ampuma-aseita, niin onko tässä saatu takavarikoitua myös heiltä tätä välineistä? Suoranaisesti näihin nyt tutkittavana oleviin, nyt syyteharkintaan saatettaviin rikoksiin liittyen ei taida olla aseita takavarikossa. Muuten on kyllä näiden jengien jäsenten hallusta takavarikoitu aseita sitten pitkin vuotta. Sehän se vähän on, että tässä nämä motiivit on vähän poikkeuksellisia, mitä ehkä aikaisemmin ajatellaan. Tai jos puhutaan järjestäytyneen rikollisen ryhmistä, niin se on enemmän niin kuin tämmöistä rikolliseen bisnekseen liittyvää, huumekauppaan liittyvää tämä väkivalta. Mutta näissä se tuntuu, että hyvinkin vähäpätöisistä jutuista lähtee liikkeelle ihan valtavia väkivallan kierteitä ja niin kuin leimahtaa tosi nopeasti liekkeihin ja tuntuu, että niin kuin sammuttaminen on hankalaa. Että se niin kuin tuossa aikaisemmin todettiin, niin uusi ilmiö käsille. Tässä on ollut oleellisen osana se, että me ollaan vähän etupainotteisesti ollut liikenteessä, että me ollaan lähdetty paljastamaan tai estämään rikosta salaisilla tiedonhankintakeinoilla. Että varmasti meidän tulee jatkossakin miettiä sitä, että meidän pitää toimia poliisissa etupainotteisesti tämmöisissä asioissa, ettei me pelkästään keräillä hylsyjä. Let's go! I see you, Bob! I see you!